Ladies and gentlemen, are you ready? Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on luvassa My Day, toista kertaa tämän kanavan historiassa. Ja mitä tänään tapahtuu? Me kaveriporukan kanssa matkustetaan Poriin katsomaan jääkiekko-ottelua S:t vastaan TPS. Ja mä haluan kuvata tästä reissusta tämmösen My Day-tyylisen vlogin. Katsotaan vähän, että mitä matkaan kuuluu, millaisella pirssillä me sinne mennään ja mitä tulosveikkauksia ihmiset ehkä tekee reissun päälle ja mitä kaikkea muuta tähän reissuun kuuluu, koska meillä kuitenkin on se 2,5 tuntia palttereella matkaa sinne. Ja sitten itse pelissä haluan vähän kuvata tietysti hallia ja tunnelmaa sieltä. Ja näin, lähtövalmiudessa ollaan pikkuhiljaa seuraavaksi kaupan kautta hakemaan pojat ja on the road, joten nähdään tien päällä. Mikä meininki, kun ollaan nyt Poriin menossa kattoo S-TPS? Loista. Mitä pelissä käy? S voittaa 4-2. 4-2. Mitäs sanoo toinen asiantuntija, että miten tulee pelissä käymään? Tulosveikkaus 4-3, S voittaa. Aika vahva tunti. Elikkä S-il... Sieltä tuli mielipide, mitä vastaat tämmöiseen kommenttiin? Kun TPS-mies huutaa, että tästä on paskaa. Antaa huudella pojan. Noniin, eikö seuraavaa bussipysäkillä? Juuso on ihmeessä, kun Porissa on jalkapallostadioni. Juu, täällä on tilaa. Sit toi Skoda kääntys tosta noin, niin mene peräs tonne noin. Tonne. Joo. Yes, kiitos. Sisään Vestareenaa, mitkä on ensimmäiset tunnelmat? Täällä on aika punaista. Se on mun ensimmäinen mielipide. En oo ikinä ennen ollut, mutta Turussa ja Helsingissä katsoo lätkä, joten aika mielenkiintoista. Hyvä näyttää. Hyvä näyttää ja tuonne lepposa tunnelma. Mutta kysy nyt Tepsifanetkin jotain. Tepsifani lähti helvettiin. Mut siis täällä näkyy porukka. Mut hei, lähdetään käymään fanshopissa ja katsotaan sit seuraavaksi, mitä sieltä tulee. Joo. Siinä on kaiken näköistä kivoa. Mitä sä oot niinku hakemassa? Mä ajattelin jotain. No, toi on aika tyyppistä. Ai vittu. Ja siellä on Niko löytänyt heti itselleen lättä. Lätsä. On se. Mitä komia. Minkä sä haluat? Meinnotko, että mulle otetaan yksi vai? Totta kai, kun mies tunnustaa väriä, niin... Kyllä me sit lähdetään tolla. Oot varma? Eh. Aika hyvin valinta. Mut kyllä se toi on. Jos joku pitää valita, niin se on toi. Perra. Okei. Ja Rikuihin alkaa vaan huppari tällä hetkellä. Enpä ois ikinä uskonut tähän päivään mennessä, että S-vaate tulee olemaan meikäläisen vaatevalikoimassa. Mut kai se tulee olemassa. No, Riku, mitä sä nyt löysit itellesi? No. Tää löytyisi ihan helvetin tyylikästä. Komia. Huppari. Ja mikäs sen parempaa Kärppien kannattajana on, kun tulla tänne näin vieraspeliin, heijastella oma jengi, mutta... Takinkääntäjä. Ota tyylikästä merchandise. Ei siinä, mutta hei, en mäkään olisi ikinä uskonut, että mä ostaa, tai saan, koska ystävällinen Sensei haluaa sponssata minulle Porin Ässien lippiksi. Ehdottomasti. No niin. Ja. Siis mun on pakko jättää tää päälle. Onko oikein? Okay. No, on kaikki hälyt päällä. Hälyt on päällä. Sitten voittaa Tepsi vai S? Ja miten ottelu päättyy? 3-0. 3-0. Sillä mennään. Yes. Tuolla rumpuset.
mitään, takaisin Pohjolla. Vittu, mä oon parempi kuin nää vitun kuvaajat tää vitun stadionilla. Mä pysyn, että kamera pysyy kiakas, mut... Kato Tseemurel, niin ei vittu mennä vittu mainoskampanjalle. Ei oo mainoskampanjalle. Hei! Mä kuvasin itse. Hei, mitä vittu? Miltä näyttää peli, Niko? Hyvältä. Miltä näyttää peli? No ei, tässä on säätänä mitään ongelmaa. Tepsi voittaa. Niin, kyllä, kyllä. Ässät on muuten ihan. Kolmas ja viimeinen erä, tilanne on 0-0. Mä haluaisin kuulla Nikon mielipiteen. Fiiliksen viimeisen erä. Ota vielä. Joo, mutta se on 0-0 tällä hetkellä. Niin mitä se on tän kolmannen erän jälkeen? Tässä voittaa 2-0. Ei voita. Viimeinen tyhjiä. Viimeinen tyhjiä. Ei me. Se on tiukkaa peli tähän mennessä, mutta täällä on aivan järjettömän hyvä tunnelma ollut, jos ei mitään muuta. Mitä sä oot Niko mieltä tästä tunnelmasta? Loistava. Lisää porukkaa vaan Isomäkeen. Tää on loistavaa. Katsotaan mikä oli lopputulos, vai mennäänkö jatkoille? Siis JPS meni johtoon 1-0. Niko erää on 7 minuuttia jäljellä. Millainen fiilis pelin jälkeen? Arvittaa! Millainen fiilis pelin jälkeen? No kyllähän me sen jälkeen. Me juodaan näin. Pistäkäs muuekin. Pistä kolmas kään. Mä jätkään. Ei! Ei! Hyvä jätkät! Sä joudut ottaa kohta mun vaatteet takaisin silleen, että sun on tekoja niin. Eiku siis taas. Mitä? Joo. Hei, mä en tuu koskaan päälle yliluistelle. Kato ole. Hei, tää oli kova pala Juusulle, että mä kävin Ässien fanikaupassa. Mut siinä ei toimi lähimaksu. Ei tietysti. Miks ei teille ei toimi missään lähimaksu? Riku, tepsi miehi sittenkin loppupäivä. Joo, mä oon voittajajoukkojen kannalta. Ei, se on tuottu sportivaa enää. Hyväksy! No niin pojat, laitetaan tätä. Ei se toiminen, no me juodaan. Sit 2 kappale per naama. Kölky. Ota sieltä. Mitä kamera eteen? Hoppa! Stop! Hyvä! Eli TPS voitti 1-0. Oliko se semmonen peli, mitä sä odotit? Mä lähdettiin tänne. Helvetin ihana tunnelma ja kaikki oli viimeisen päälle. Ei voi muuta kuin toivoa lisää maaleja jatkossa molemmilta joukkueilta. Oletko tyytyväinen tähän tulokseen 1-0? No, mulla on ihan sama kumpi voittaa. Mä oon Kärppien mies, ettei niin voi mitään. Ostin fanipaitaa, kattokaa. Kuvat tohon noin. Hieno meininki. Edullinen 75. Lähetäkö Perniö takaisin? Lähetä vaan.